Jatkosodan alkaessa panssaripataljoona jäi vielä Hämeenlinnaan. Pataljoona siirrettiin 2.7.1941 alkaen junakuljetuksella Hämeenlinnasta Lappeenrantaan 4. armeijakunnan reserviksi. Pataljoona siirrettiin edelleen lähemmäksi itärajaa Wärtsilään. Ensimmäinen jääkäriprikaati ja panssaripataljoona sen osana liitettiin Laatokan Karjalassa operoineen osasto Laakuksen joukkoihin ja se sai käskyn siirtyä Laatokan itärannalle Viteleeseen. Täällä käynnistyivät tiiviit yhteistoimintaharjoitukset jääkärijoukkojen kanssa. Ylipäällikkö Mannerheim pysäytti 24.7.41 käskyllään Karjalan armeijan Tuuloksen ja Vieljärven itäpuoleiselle tasalle. Tuulosjoen ylimenon hyökkäysvalmistelut alkoivat 21.8. ja eversti Karhun komentama 5. divisioona sai käskyn hyökätä Tuulosjoen yli 4.9.1941. Ensimmäinen jääkäriprikaati osasto Laakus sai käskyn valmistautua tien auettua hyökkäämään Aunuksen suuntaan. Tuulosjoella oli puolustuksessa 6. armeijakunta, johon kuului myös eversti Ruben Laakuksen osasto Laakus. Sen joukkoja olivat ensimmäinen jääkäriprikaati, jalkaväkirykmentti 44, panssaripataljoona, panssarijääkäripataljoona ja 4 kenttätykistöpatteristoa. Ensimmäisen jääkäriprikaatin vahvuus Tuulosjoen läpimurtohyökkäyksen alkaessa oli noin 12 400 miestä. 5. divisioonan tehtävänä oli lyödä vastassa oleva vihollinen. Laakuksen joukkojen tuli olla valmiina etenemään läpimurron toteuduttua divisioonan tavoitteeseen eli Aunuksen kaupunkiin ja edelleen Syvärille. Läpimurtohyökkäystä tuettiin poikkeuksellisen voimakkaalla epäsuoralla tulella. Siihen osallistui 10 suomalaista patteristoa ja 2 saksalaista patteristoa, 1 järeä patteristo sekä raskaita graniitin heittemiä yhteensä yli 200 putkea. Tulivalmistelussa ammuttiin noin 20 000 granaattia. Vastassa vihollisella oli 2 jalkaväkirykmenttiä ja 1 merijalkaväkiprikaati. Laakuksen panssaripataljonan vaunukomppaniat olivat taistelujaotuksessa alistettu 1 kullekin 3 jääkäripataljoona runkoiselle taisteluosastolle. Lisäksi taisteluun otti osaa 6-vaunuinen Christie-osasto sotasaalis PT-vaunuillaan. Osastoon oli alistettu myös T-28-vaunuja käyttänyt raskas panssarivaunujoukkoja. 5. divisioonan joukot toteuttivat tykistövalmistelun jälkeen läpimurtohyökkäyksen Tuulosjoen yli 4.9.1941 ja divisioona täytti täten tehtävänsä. Tie Aunuksen kaupunkiin oli auki. Osasto Laakuksen jääkäriprikaati ajoi panssarivaunuillaan ja jääkäripataljoonillaan divisioonan läpi komentajansa komentopaikan ollessa 1 kärkipanssarivaunuista. Nopealla hyökkäyksellä Aunuksenjoen molemmin puolin Laakuksen joukot valtasivat Aunuksen kaupungin vielä samana iltana noin kello 22. Laakuksen mielestä liikkeelle saatua vihollista ei saa päästä pysähtymään.